people who are suing or don't understand what's so great about sample-based music really need to like see it happen over the course of a year. It's not, you don't just go to a store, grab one record, put it down, sample it, bang it out, and that's it. You know, like, there's a process. Me vasta, mä edustan nää katu keski Uudenmaan. Uhajärven pähkä Keravalle tuttu laa. Laaja vielä riksuu. Joka jäävällä kertä koita vaan elämässä on nyt. Edustan nää katu keski Uudenmaan. Uhajärven pähkä Keravalle tuttu laa. Laaja vielä riksuu. Joka jäävällä kertä koita vaan elämässä on.